Jesus, that mad God. Siirrytään pappoihin. Tässä kans käytiin aika kova kilpailu. Isoja eroja ei saatu aikaiseksi, vaikka kuin ne yrittivät. Viidenneksi Pentti Porkko. Neljänneksi Tarmo Ollila. Kolmanneksi Mika Korhonen. Korhonen ei ole paikalla. Otan seuraava. Joo. Toiseksi tuli Kimmo Peippo. Sitten kuka muu kuin Suomen mestari vei voiton, Jukka Lindblad.